Joo, siinä on taas Tuomosen hanki löytäväs. Siinä on tuommoinen niin laatainen ja kaksi tuommoista muki. Tuommoinen mukava sarja. Tuo menee kanssa myyntiin. Niin mistä minä hommon näitä vehkeitä, niin nämä on nyt kahdestakin eri kuolinpesästä. Niin kuin esimerkiksi se laatikko, missä on niitä kaikkein lasi-arabia juttuja niitä, niin minä maksan siitä laatikosta niin 9 €. Ja sitten mökiltä olen hakenut vintiltä sieltä, mitä on vanhoja ollut ja tätä krääsiä, mutta parista kuolinpesästä on aika edullisesti suonut. Tästä käsitistä en juuri mitään maksanut, mutta ja voitolla tietenkin sitten myypi. Ja sitten jotkut tietenkin niin tekee semmoistakin hommaa, että ne kierrittävät kirpputoriin ja sieltä ostavat niin kuin halavalla tavarata ja sitten myyvät itse kalliita. Ei, tavallaan niin kuin joppareista, jopparissahan niitä teettään kuhtua, jotka sitä harrastaa. Niin. Mutta itse en nyt mistä kirpputoreilta niitä etin, vaan niitähän on paikkoja, kuolinpesiä ja tämmöisiä, niin mistä suopi edullisesti vehettäjä. Joo, se on keskiviikko ja lähdetään tästä ensin suoraan käymään jumpalla ja sitten muita asioita. Kirpputorit ja sun muut. Tähän on kyselty, että miten paljon minä niin tupeitten kanssa ja muiden kanssa on tekemisen, niin aika vähän. Pasiin kanssa varmaan eniten niin ollut tekemisissä mitä on ollut, että ei sen kummasemmin tule Greggen kanssa oltua. Minua on ihmetettänyt kanssa, kun YouTubessa käytetään termiä perhe. YouTube on perhe ja kaikki on perhettä, niin ei ne kyllä minun mielestä mitään perhettä, että tuntemattomia ihmisiä, mitä sinä näet joskus jossain miitessä, niin mitä helvetin perhettä ne semmoset. Minun koirat Brunokki on enemmän mulle perhettä kuin joku tuntematon videon takia, että perheen kanssa mitään. Tämä termi on kyllä aika vielä. Ihan höpö. Höpö. Että tuohon voi, että siihen voi sanoa, että höpö ja löpö. Mutta ei, katsin jos joku haluaa niin ajatella, niin saapko sitä sitten ajatella vaikka perheellä, mutta minä sanon, mitenkä minä ajattelen sen. No niin, ja sitten kun lähdetään jumpalta seuraavaksi kirpputorille ja te olette kaikki minun perhettä. Kaikki katsojat, te olette perhettä. Lähdetään perheenä käymään kirpputorilla yhdessä ja nautitaan näistä yhteisistä hetkistä, niin kuin perhe tekee. Joo, se on tosi jästä se koulutus, mutta mihin minä hain, niin oliko se nyt ensi kuussa? Noisko päivä se olikka, niin on sitten esivalinta. Ja sitten esivalinnasta sitten ottavat sitten esivalinta ja sitten on haastattelu. Ja 12 ne ottaa siihen kaiken kaikkiaan mukaan, että sua nähdään, mitenkä käy. Jospa tota nyt vittu pääsisin. Mutta ihan helvetisti niihin on hakijoita aina. Aina että. Joo, tuosta oli toinen tämmönen sininen lasi. Just noita vitu Iittalan lasia niin hajotettu. Tuossa se on lattialla kappaleena. Eikä kukaan ilmoittanut mihinkään mitään, että tahallista touhua, että joo, mitä Kallen kanssa nyt tuossa juttelin, niin Kalle oli kuullut, kun sen lasin kilauksen. Niin se sanoi, että silloin ei ollut kirpputorilla niin yhtä nuorta aikuisia ihmisiä, vaan ollut, että se on tuossa aikuisen ihmisen tekosia tämä. On se uskomatonta. Äkkihän se
Kun äkkiseltähän se luulisi, että tämä on nuorten huijeta, mutta kun ei oo. Tai eipä tunnu oleva, että... Onko se sitten ollut vahinko vaan tahallinen teko, niin sitä ei tiedä, mutta... Mutta kuitenkin niin kun ei asiasta... Asiasta ei oo ilmoittanut mitään, niin... Melekonen ihmisperse on kyssässä. Joo, ja päivän ostoksia. Tää on reisikoikia. Kanahommia ja kolme maahettua punaista ja... Sitten on emänelle tuota vettä. Vettä! Sittenpä sitä lähettänyt körryttelemään kottiin päin. Kottiin päin tästä ihan. Raaka peli. Vettä on nyt saillut kaksi päivää ja tuota vettä työntänyt. Alkaa tulla nämä ankeat syksyiset kelit. Kaikille tulee syysmasennus ja vituttaa päivästä päivään.